Kevät oli sulattanut lumet ja karhuemo nousi talviuniltaan. Talven aikana se oli saanut pienen pennun. Karhunpentu oli hiljalleen kasvanut jo isommaksi. Kevään valo oli kirkkaampi ja... Kerrotko Elis paljon kelloa? Mehän istumaan paikallasi. Tarkastetaan täällä äidinkielen kotitehtäviä, niitä eläintarinoita. Ole hyvä, Viia. Jatka vaan. Kevään valo oli kirkkaampi ja lämpimämpi ja karhunpentu kiipeili innostuksi. Elis! Kuuletko sä yhtään? Nyt on sun vuoro. Ole hyvä. Olipa kerran lintu, joka seisoi keskellä tietä. Se vaan seisoi, eikä kukaan tiennyt miksi. Sitä tietä pitkin tuli auto, kun lintu jäi auton alle. Se kuoli. Ja huomenna vielä ne englannin sanakokeet. Kaikki muistaa. Moi moi. Elis, jäätkö hetkeksi vielä? Sä olit koko ensimmäisen tunnin pois, toisestakin yli puolet. Sä oot viime aikoina lintsannut aika paljon. Onks kotona jotain? Mikä on? Mä voin ottaa koko iltapäivänä, mutta me ei lähdetä tästä ennen kuin sä kerrot, miksi sä oot myöhästellyt. Okei. Okay. Ollaan sit hiljaa. Hei, ihan oikeesti. Emma ei ole tässä koko iltapäivää istua. Isko ja äiti riitelää ja huutaa. Huutaako ne sulle? No ei, kun toiselle. Miksi? No. Puhuuko ne sulle jälkeenpäin siitä? Isko on aina töissä. Me ei tehdä mitään yhdessä. No, tuskin se on mikään pysyvä tila. Ootko jutellut sun isäs kanssa siitä? Ehkä sun pitäis. Sovitaanko nyt niin, että tuut huomenna ajoissa kouluun ja kirjoitat sen sun kotiläksyn? Mä tein sen jo ja se on vielä opettavainen. Näytä siitä sun vihkoa. Niin, jospa tämän kirjoitat loppuun. Ja eka tuntihan alkaa huomenna vasta 9, sä ehdit nukkua melkein yhtä pitkään kuin tänäänkin. Voinko me mennä nyt? Joo. Nähdään huomenna. Äiti.
No. Mitäs kummipoika? Onks iskä täällä? Perkelee matot. Venäsi kaatuu kunnolla tässä. Onks iskä täällä? Joo, on se tuolla. Ota vähän, niin mä käyn hakeen sen. Ai, ei lopeta! Paska! Ai, lopeta nyt sen lyön! Ai, lopeta! Enis. Joskus aikuiset ymmärtää, että niille ei enää ole niin paljon yhteistä. Vaikka niillä olisi pitkään ollut. Ja nyt mä en tarkoita sua todellakaan tällä. No jet. Joo, en tarkoita. Sä oot tärkeintä ja sä oot aina yhteistä meille. Ja Roosa, se ei katoa mihinkään. Te lapset ootte aina tärkeitä. Mä en oleta, että sä ymmärtäisit tän nyt ihan täysin. Mut mä toivoisin, että sinä ja Roosa olisitte äidillenne tukena. Mä oon kuullut, että sä oot jättänyt tunteja väliin koulussa. Se ei ole hyvä juttu. Milloin me ollaan viimeksi tehty jotain yhdessä? Jumalauta. Hyvinpä hoisit tuonkin. Kuinka vitu monta kertaa sinun pitää sanoa, että tästä takaoven kautta ei tulla sisälle? Kengät pois. No, mites koulussa? Kuka toi tyyppi on? Ei se kukaan. Miten koulussa menee? Ihan hyvin. Onks ketään kivoja tyttöjä? Tuonko sä katsoa tänne vai? Mutta voisit sä mennä suihkuun, kun sun palli taisee tänne asti. Selvä. Rakastaako se tota? Kyllä me tiedätte, että ei ole mitään vauvaa tekemässä. No, se on Joonas. Se on ihan mukava. Iskä jätti äidin. Mitä sä oot siitä mieltä? Isko on posko. Sä et sais sanoa noin, et sä ymmärrä sitä. Isko sanoo ihan samaa. Mikä siinä on sellaista, että mä en mukaan ymmärrä? Isä ja äiti kumpikin välittää meistä. Milloin sä oot viimeksi nähnyt, että isä ja äiti olisi naurannut keskenään? Ei tämä välttämättä tarkoita sitä, että iskä ja äidin elämät menisi jotenkin huonompaan suuntaan. Miksi ne ei sit pettänyt sit yhdessä? No, tällaisissa tilanteissa vaan se nyt yleensä menee niin, että toinen jättää toisen. No mä luulen kyllä, että äitikin pian löytää itselleen uuden.
Mä oon ajanut ristiin rastiin. Mä oon soittanut sille monta kertaa, menee vaan vastaajaa. Jos se on vaan vihan, eikä se vastaa. Ei se tee tulla. Mä soitan mun puhelimella. Sillä ei oo mun numeroa. Okei. Okay. Voisiko se olla jollain sen kaverille? Ei, se käy yleensä vaan Rosalle, jos sillä paha olla. Risukorvassa. Missä? Se voi olla Risukorvassa. Missä paikassa, missä me retkeiltiin vuosi sitten enemmänkin. Mä tuun mukaan. Et sä sitä yksin sieltä löydä. Okei, mä en. Mä menen tohon suuntaan. Mene sä tonne. Joo. Ja pidä puhelin kädessä. Ja soita heti, kun sä näet jotain. Elis! Elis! Tuolla. Pärjättekö te? Kiitos. Kiitos, että sä olit täällä. Kukas tietää, mikä on Euroopan suurin maalla elävä petoeläin? Aika moni. Niin. Karhu. Karhupa hyvinkin. Ursus arctos latinalaiselta nimeltä. Mitäs muuta me tiedetään näistä metsän kuninkaista? Mitäs karhut syö? Hyönteisiä. Mitä muuta? Mesikämmen, nallepu. Hunoja. Eli se ei anneta muidenkin välillä vastata. Joo. Hyvä. Joo, ja tosiaan, Marjo, mitä vielä? Moi! Moi! Miltä te tulitte? Moi! Tuossa puolen päivän maassa. Joo, Joonaksella on tänään vapaa päivä.
Miksi kaikki vauvan naamat näyttää ihan perunalta? Näistä paska. No, mitä sulla meni koulussa? Ihan hyvin, paitsi tuli aika paljon läksyä. Hei, onks painut sitä nyrkkeilypäliä? Joo, pääsin läpi. Itse asiassa paha se viimeinen kerta. Mennäks pelaa sitä nyt heti? Mennään vaan. Ette kyllä hei nyt me pelaa, kun me tekee läksyt. Lähetään tunnin päästä pizzalle, niin kerkit tekemään ennen sitä. Okei. Okay. No, jos nyt kuitenkin ensin aloittais. Thank you.